päin lähdöstä. Joo. Kuinka sä ootte liittynyt? Ihanaa ja aivan mahtava huonekin. Joo, eli teillä on yksi yö ja kaksi vuokrattua. Yksin me vuokrattiin. Ota vaan kaikki siitä. Kyllä täällä kaksi on vuokrattu. Ei me kyllä kahdesta maksatta, kun yksi katsottiin. No on, minä tarkistan. Täällä on Pekko Aikamiespoika ja sitten Big Titties Lesbian Goes Hawaii. Mitä ihmettä? Siltä? No menin sinne kokoukseen ja olin vähän yksinäinen. Ei helvetti! Aikuinen mies. Pekko Aikamiespoika. Siis Pekkohan on ihan päin. No minustakin.